Voiko sä nyt tulla keskariin? En mä nyt viitti kun sinun pitää. Vähän saa. Laama! Okei, mä teen sen. No, ei ole vielä mitään. Uskallat sä mennä noille niemille? Uskallat sä mennä pimpottaa ja sanoa sinne, että haista paska? Ääni on vähän mennyt. Ahaa. Onks sä vähän... Laama! Okei, mä meen. No päivää. Sinä julkea nuori! Taasko minä olen uhri? No niin mä tein. Wow, aika pahis jo. Hei, mitä seuraavaksi? No? Menisit aika pöllähtön jopon tuolta? Mulla on jo jopa. Eikö sä haluu toista? Vai onks sä vähän... Laama! Okei, mä meen. Minun pyöräni! Sinä julkea nuori, taasko minä? Au, se mummo on pahis. No kui? Se löi sua. Sä taidatkin olla vähän... Laama! Ellet uskalla hypätä tuolta vuorelta. Okei, uskallan. Selvä, mennään. Mikä kesti? Mietis nyt vähän. Mä hyppäsin kalliolta ja jouduin sairaalaan. Mitä kesti? Okei, kiva juttu. Hei, uskallatko mennä varastaa ton koiran tuolta? Mietis vähän. Mä tiedän kyllä. Sä oot vähän... Laama! Okei, mä meen. Taas sinä julkea nuori!